Hei suomen kielen opiskelijat! Tässä videossa opiskelemme milloin sanotaan täällä, tuolla, siellä, tässä, tuossa, siinä, tänne, tuonne, sinne, tähän, tuohon, siihen. Kuunnellaan ensin, mitä Veera ja Janet puhuvat, ja kerrataan sen jälkeen näiden adverbien käyttöä. Aloitetaan. Veera ja Janet puhuvat puhelimessa. Veera sanoo Janetille: Mä oon täällä yliopiston kirjastossa. Tuu tänne. Ai sä oot jo siellä. No, mä tuun sinne. Nähdään siellä kirjaston kahvilassa. Kiva. Mä meen sinne oottaan sua. Nähdään siellä. Janet tulee kahvilaan, mutta hän ei näe Veeraa. Hän soittaa Veeralle. Mä oon nyt täällä, mut mä en näe sua. Missä sä oot? Mä oon täällä. Kiva, että tulit. Mennään pian tuonne yläkertaan. Mä varasin meille sieltä hiljaisen tilan. Voidaan opiskella siellä rauhassa. Istu sä vaikka tähän. Oota, mä otan mun repun pois tästä. Tässä on sulle teetä ja pullaa. Tytöt juovat teetä, syövät pullaa ja juttelevat hetken. Sen jälkeen he menevät opiskelemaan. Missähän mun kynä on? Sehän on tuossa kirjojen alla. No voi että, multa on akku loppu. Missä täällä voi ladata? Tuossa oven vieressä on pistorasia. Mehän voidaan siirtää tämä pöytä siihen oven viereen, niin että johto ylettyy. He opiskelevat 3 tuntia. Sitten he päättävät lopettaa tältä päivältä. Minne me viedään nämä kirjat? Me voidaan laittaa ne tuohon hyllyyn. Mä haluaisin lainata täältä yhden kirjan. Siinä kerrotaan Suomen historiasta. Mä luulen, että historian kirjat on tuolla alakerrassa. Käydään vielä siellä ennen kuin lähdetään pois. Hyvä. Kerrataan vielä, miten näitä adverbeja käytetään. Ensin täällä, tänne, tässä, tähän. Veera sanoi: Mä oon täällä yliopiston kirjastossa. Tuu tänne. Tuu tarkoittaa samaa kuin tule. Tule tänne. Täällä ja tänne käytetään, kun puhuja on itse paikassa. Paikka on yleensä melko tilava, eli siis melko iso. Mä oon täällä yliopiston kirjastossa. Tuu tänne. Tähän. Veera sanoi: Istu sä vaikka tähän. Tähän käytetään, kun viitataan johonkin lähellä olevaan, yleensä rajattuun tai pieneen alueeseen.
Istu sä vaikka tähän. Tässä. Veera sanoi, tässä on sulle pullaa ja teetä. Tässä käytetään, kun puhutaan jostakin, joka on puhujan vieressä, tai jos puhutaan paikasta, jossa puhuja on. Tässä on tarkkarajaisempi kuin täällä. Tässä on sulle pullaa ja teetä. Katsotaan seuraavaksi, miten käytetään tuolla, tuonne, tuossa, tuohon. Tuolla. Janet sanoi, mä luulen, että historian kirjat on tuolla alakerrassa. Tuolla ei ole ihan lähellä, mutta ei kovin kaukanakaan. Puhuja voi esimerkiksi osoittaa sormellaan, missä suunnassa tuolla on. Tuolla ei ole niin tarkka ja täsmällinen kuin tuossa. Tuolla on siis yleensä isompi alue kuin tuossa. Mä luulen, että historian kirjat on tuolla alakerrassa. Tuonne. Veera sanoi, mennään tuonne yläkertaan. Tuonne viittaa johonkin, jonka puhuja voi nähdä kaukaa. Tuonne on laajempi eli isompi alue kuin tuossa. Mennään pian tuonne yläkertaan. Tonne. Puhekielessä voit kuulla tuon sijaan sanan tonne. Mennään pian tonne yläkertaan. Tuossa. Janet sanoi, sehän on tuossa kirjojen alla. Tuossa on melko lähellä puhujaa ja se on pienempi alue kuin tuolla. Tossa. Puhekielessä voit kuulla tuossa sijaan sanan tossa. Sehän on tossa kirjojen alla. Tuohon. Veera sanoi, me voidaan laittaa ne tuohon hyllyyn. Hylly on hieman kauempana, mutta kuitenkin sellaisella etäisyydellä, että Veera näkee sen tai tietää, missä suunnassa hylly on. Tuohon on pienempi alue kuin tuonne. Me voidaan laittaa ne tuohon hyllyyn. Tohon. Puhekielessä voit kuulla tuohon sijaan sanan tohon. Me voidaan laittaa ne tohon hyllyyn. Katsotaan vielä adverbit siellä, sinne, siinä, siihen. Siellä ja sinne. Janet sanoi, ai sä oot jo siellä. No, mä tuun sinne. Siellä ja sinne käytetään, kun puhuja itse ei ole paikassa, josta hän puhuu. Hän ei näe paikkaa. Siellä on yleensä kauempana kuin tuolla. Siellä ja sinne ovat yleensä alueita tai paikkoja, joilla ei ole selkeitä rajoja. Ai sä oot jo siellä. No mä tuun sinne. Siinä. Janet sanoi. Mä haluaisin lainata täältä yhden kirjan. Siinä kerrotaan Suomen historiasta. Siinä käytetään, kun viitataan johonkin, joka on rajatumpi kuin siellä. Siinä on yleensä pienempi kuin siellä. Siinä kerrotaan Suomen historiasta. Siihen. Veera sanoi, mehän voidaan siirtää tämä pöytä siihen oven viereen niin, että johto ylettyy.
Siihen viittaa yleensä melko pieneen alueeseen ja on rajatumpi kuin sinne. Siihen voi viitata joko lähellä puhujaa olevaan asiaan tai asiaan, jota puhuja ei näe. Huomaa, että tässä esimerkissä Veera voisi käyttää myös tuohon. Hän voisi sanoa, mehän voidaan siirtää tämä pöytä tuohon oven viereen niin, että johto ylettyy. Sillä hän näkee oven ja hän voisi osoittaa sitä. Tässä esimerkissä ovi on lähempänä Janettia kuin Veeraa, joten Veera sanoo, mehän voidaan siirtää tämä pöytä siihen oven viereen niin, että johto ylettyy. Tässä kaikki tällä kertaa. Jos haluat kysyä tai kommentoida, niin kerro se videon kommenteissa. Kiitos, että katsoit.